Lähdettiin Fukuokasta liikkuu Tokioon päin ja sitten tuli vielä pieni detour siinä välissä. Ja me pysähdyttiin about siinä keskimatkalla Kiotoon. Arigato! Hei! Arigato! Arigato gozaimasu! Arigato! Hei! Arigato! Arigato gozaimasu! Hei! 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 Arigato! Hei! Arigato! Meitä odotti Kiotossa Milla. Tunsi tosi hyvin kaupunkiin ja Kioto on just vähän pienempi kaupunki. Siinä niinku tottui siihen rytmiin ja alkoi niinku olla semmonen Japaniin sopiva elämänmeno. Kiotohan on niinku Japanin vanhimpia kaupunkeja. Se on vanha pääkaupunki. Sitten reunustaa sellaiset kukkulat ja siellä on aika paljon temppeleitä siellä ympäristössä. Ja Kioto on niinku tunnettu tofusta. Siellä on pitkät perinteet niinku silkentofun valmistuksessa ja sobanuudelit on niinku sieltä lähtöisin. Me käytiin joen rannassa oli yksi tofu-ravintola, jos me syötiin semmonen kaiseki-tyyppinen lounas. Se on niinku vähän pidempi dinneri, että sulla tulee erilaisia ruokalajeja ja ne ruokalajit menee aina niinku valmistustekniikan mukaan, että sulla on niinku annos, joka on raaka, sulla on annos, joka on höyrytetty, sulla on vaikka annos, joka on keitetty, sulla on annos, joka on uppopaistettu, sulla on annos, joka on paistettu, vegepainotteinen ja tofupainotteinen niinku lounas. Se oli tosi mielenkiintoinen ja käymisen arvoinen. Tavattiin sitten Millan kämppis, japanilainen kokki. Mä oon ite niinku aina fiilistellyt japanilaista keittiöä. Ei sun löydy sieltä sellaista paikkaa, missä tarjotaan jakitoreja ja tarjotaan okonomiyakia ja tarjotaan raamenia ja tarjotaan sushia. Kaikki pohjautuu loppupeleissä. Oli se keittiö kuin keittiö, niin hyvin raaka-aineisiin. Japanilainen makumaailma muutenkin on erittäin hieno, tosi ohkainen ja kyllä niin kuin maistaa, jos joku vaan ei ole tarpeeksi niin kuin rakkaudella tehty, voisiko sanoa näin. In the Japanese culture, like you do things to a really extremely dedicated edge in a way that, for instance, in a sushi restaurant, maybe when you get to a process that you can start to work with rice, you need to practice the washing of rice many years, maybe 10 years after you're getting to the next level, maybe to prep some of the veg. The chef, who's 70, 80 years old, is the one cutting the fish. Is there a new generation? Don't take it wrong using this word, but rebellious in a way that, okay, I can do it my own way. どっちも多いね。そういう人も多い。和食じゃないところの方が圧倒的に和食は少ないね。で、海外に行く人はそういう人だね。そうやろうな。日本に残る人はまあどっちもいるって感じか。そうだね。だから本当に腕のいい人はあんまり国外に出ない。ほとんど出ない気がする。あと和食はスキルを学ぶだけじゃないから、器、お花、お茶、そういうのが全部絡んでるから、その時間かかるじゃないかな。収録とかで働いてて、お茶も花もある程度できるようになるまではやっぱりそう10年とか15年とか必要になるから。You learn about tradition, culture,
You learn about tea ceremony, you learn about flower ceremony, you learn about Japanese calligraphy. And in order to be a real Japanese chef, you need to be able to do all these traditional arts. And you work 6 days a week from early morning till late at night, and you pick that up. And if you want to really master that, it does actually take 10 years. It's not like you're there for 10 years just because of the system. Konnichiwa. Restoran Honke Omaria. 本家終わりや。そば。イン高島でよろしいですか。あ。セブンスコア。セブン。セブンス。オッケー。ありがとう。ありがとうどうも。